Noin viikon köntän vieraana tällä kertaa kansanedustaja Ilkka Kanerva. Tosi mukava, että pääsit vieraaksi. Kiitos kutsusta. Sä oot Ilkka ollut yli 40 vuotta mukana politiikassa, tai politiikassa varmaan pidempäänkin, mutta kansanedustajana yli 40 vuotta. No. Mikä on pitkä urasalaisuus? Viisaat äänestäjät tietysti. siitä se tietysti. No joo, jotenkin, siis eihän kansanedustajan työ ole työtä. Mm. Sehän on kutsumus, se on niin kuin missio. Se lähtee aika paljon syvemmältä kuin se, että pitää olla työpaikka. Mm. Se alkoi tulla, kato kouluaikana, että sä järjestit erilaiset jutut ja meidän oppilaskunnan intressit opettajiin nähden ja niin edelleen. Mutta tuo on aika tyypillinen, tietyllä tapaa tyypillinen ura, että mullakin on vähän tämmöistä oppilaskuntataustaa ja muuta. Tuntuu, että aika monella kansanedustajalla on tällainen tausta. Joo, kato, se ei elä se sellainen kuvio, jossa sä oot ikään kuin kannettuna vetenä siihen. Mm. Kaivoon, joka tämä eduskunta on eräällä tavalla. Että kyllä siellä täytyy olla semmoinen oma itsenäinen näkemys. Sitten täytyy olla tietysti jotenkin se viiteryhmä, se oma puolue, jonka kanssa se niin kuin sun toimintasi voi kanavoida jonkunlaiseksi vaikuttavuudeksi enemmän ja niin edelleen. Mutta ei vain se puolue, sillä mitä enemmän tässä hommassa on mukana, niin kyllä se sun henkilökohtainen panoksesi yli puoluerajojen olevassa yhteistyössä loppujen lopuksi on erittäin tärkeää, että sun pitää nähdä, että mikä tämä Suomi on maapallolla ja kansainvälisesti, mikä me ollaan Euroopassa ja niin edelleen. Ja sulla on onneksi tämmöinen kansainvälinen näkemys tässä taustalla ja se lupaa hyvää sun tapauksessasi olla vaikuttajana myöskin täällä Suomen sisällä. Ollaan molemmat tässä asevelvollisuutta pohtivassa komiteassa, sinä puheenjohtajana ja minä siinä varapuheenjohtajana. Ja yksi, ainakin itse olen lähtenyt siitä, että asevelvollisuus, paitsi että tarkastellaan niin kuin maanpuolustuksellista aspektia ja tasa-arvokysymyksiä, niin on myös se, että miten me pidetään kaikki nuoret mukana suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja tämä kutsuntatilaisuus on yksi mahdollisuus, missä me tsekattaisiin tämä ikäpolvi. Minkälaisia ajatuksia sulla on tähän asevelvollisuuden uudistamiseen tai ylipäätään tähän, että pidetään kiinni nuoret yhteiskunnassa myös niin kuin tämän kutsunnan ja asevelvollisuuden kautta? Joo, se on iso momentum, paitsi meidän yhteiskunnalle sinänsä, niin jokaiselle sen yksilölle, joka siihen kutsuntatilaisuuteen tulee paikalle. Mä mielelläni näkisin, että me ainakin tarkistaisimme sellaisen vaihtoehdon mahdollisuuden, että kutsunnoissa olisi mukana koko ikäluokka siis. Juuri näin. Koskien sekä poikia että tyttöjä. Mm. Ja tätä niin kuin elämänpolkusuunnitelmaa tehtäisiin vähän laveammalla ikään kuin vaihtoehtokartalla kuin vain yksinomaan asevelvollisuutta koskien. Ja siitä saataisiin niin kuin tämmöisen suomalaisen yhteiskunnan ehkä niin kuin vielä nykyistä merkittävämpi instrumentti auttaa siinä elämänvaiheessa olevia nuoria suomalaisia niin kuin löytämään omaa juttunsa kiinnekohtia. Mm. Se on vaativa rasti, mutta jos me voisimme löytää jonkun kehityspolun, jolla siihen päästäisiin, että koko ikäluokka Suomessa siihen pääsisi mukaan, niin mä luulen, että me tehtäisiin aika iso palvelus tällä yhteiskunnalla. Puhuttiin kansainvälisyydestä aiemmin, niin mitkä sulla on ehkä sellaiset vinkit nuorille tai miksei kaikille suomalaisille, että minkä takia kansainvälisyys ja esimerkiksi YK-toiminta on tärkeää Suomen kaltaiselle valtiolle ja suomalaisille ihmisille? Sähän olet tehnyt aika pitkän uran kansainvälisten kysymysten parissa ja ehkä tuntuu, että ainakin meitä nuorempia poliitikkoja on vähän vähemmän siellä niissä kuvioissa. Mä olen huomannut sen, että näin on asianlaita ja mä nyt tietysti voin eniten vaikuttaa siihen oman puolueeni merkeissä, ja olen erityisesti tällä vaalikaudella koittanut sieltä niin kuin melkein pinseteillä nostaa ja tukea muutamia meidän nuoria kavereita. Jokin merkillinen rimakauhu meillä suomalaisilla on suhteessa kansainvälisyyteen, että enhän minä nyt ja emmehän me.
ja katin kontit. Meidän asemamme edellyttää sitä, että meillä on aktiivisuutta. Muuten me jäämme kansainvälisessä kehityksessä sivuraiteelle, ja se olisi surkea tilanne. Sitten ihmisillä on henkilökohtaisia ikään kuin ennakkoluuloja itsensä kohtaan, ettei mun resurssit mihinkään riitä. Mm. No kyllä riittää, kun minunkin resurssit ovat riittäneet, että kyllä se on kehittänyt minua myöskin valtavan paljon, että on itse mukana siinä. Ja näkee itsensä tasavertaisesti muiden kavereiden kanssa siinä. Totta kai maailmalla on semmoisia kulttuureja, jotka ovat aika pompöösejä, pöyhkeitä omassa käyttäytymisessään. Ja me suomalaiset joskus säikähdämme siitä. Mm. Pelko pois, Rosemary, ei se. Kyllä meitä suomalaisia aidosti arvostetaan niin idässä kuin lännessä. Jollain tavalla tasapainoisena ja ratkaisuja hakevana, vastuullisena kansakuntana. Ja vaikka meillä on sisäisesti, saatetaan joka vaalikausi vähän käydä oma sotamme sotesta ja muista vastaavista asioista, niin kuitenkin me olemme suomalaisina aika yhtä tuolla ulkomailla. Kyllä. Ja kansainvälinen kuva meistä on kirkas ja myönteinen ja positiivinen. Siihen mahtuu kyllä siihen kuvaan niin kuin jokainen suomalainen minusta. Todella mä kannustan niin kuin voimaperäisesti lähtemään liikkeelle ja ottamaan uusi asento siitä. Kyllä. Tähän on helppo yhtyä ja tähän on myös hyvä päättää tämä keskusteluhetki. Kiitos Ilkka Kanerva todella paljon, että tulit vieraaksi tähän Noin viikon könttään. Että oli upea keskustelu sun kanssa. No sä oot tulevaisuuden nimiä tässä Suomen politiikassa, että tässä on mukava istua sun kanssa rupattelemassa. Kiitoksia ja kiitos kaikille katsojille jälleen kerran ja ensi viikolla uusi vieras.